Play. No niin. Aiotaanpas pelata. Mun piti mennä pakosaari. Otetaan tästä. Ui. No niin, tästä eikä tuolta. Mennään tänne. Hyvä. Näin. Ja juotu. Näin. Poliisikin. Nyt kukaan ei voi ottaa mut. Yes. Jep, ei täällä voi olla enää täällä. Oi. No. Mainoksien jakso. Oi. Apua. Huono musiikki. En mä halua. Siltikin se vie mut. No niin. Yes. Ui. Mani iso. Helikopteri. Sekin. Poliisit ei voi saada. Yes! Hyvä maa. Näin helppo. Mä en tiedä. En mä se voi koittaa. Hyvä. Ui, nyt pois estä. Ei ufoa. Play, okei. Okay. Kuittappi. Mä tiedän reitin. Mä sanoin pesulla käymistä monta kertaa. Okei, nyt pitää nimihahmot kaikki ottaa. Ja mä haluan, että katsotte tämän videon YouTubesta. Koska mä sanon, kannattaa ladata tätä peli. Mut mä haluan nyt vaan pelata. Sanokaa kommentissa, jos te haluatte tietää tämän nimen. Mä ehkä löysin sen paikan, etsin. Tai ehkä juu. Mä löysin. Ei. Hyvä. Ok. Vihaan mainoksia. Help mommy take care all the babies. Baby. Not. Hey. Baby. Tälle. Okei, nyt vaan nautitaan, kun mä siltikään löydä sitä paikkaa.
Oota. Yes, mä löysin sen paikan. Vihdoinkin. Vihdoin. Ui. Hän on liikaa iso. Taloja. Apua! Ei! Mitä? Bye bye.